Morjesta päivää. Hei, tänään puhutaan perhokalastusvälineiden ostamisesta. Ootko sä siellä nyt haaveillut perhokalastuksesta ja mietit, että hei, mitä pitää ottaa huomioon, kun ostetaan perhokalastusvälineitä? Vai ootko sä isä, joka miettii, että hei, meidän juniorit haluaisi aloittaa perhokalastuksen, mutta minkälaiset välineet ja minkä hintaiset pitäisi ostaa? Vai onko sulla jo perhovälineet, mutta sä haluaisit vähän päivittää ehkä uutta siimaa, kelaa tai vapaa, niin tämän videon avulla löytyy vastaukset näihin sun mieltä askarruttaviin kysymyksiin. Jos sä oot aloittelemassa perhokalastusta, niin sä varmaan mietit, että hei, minkälaisen perhosetin mä tarvin? No sen verran mä autan tähän kysymykseen, että sun pitää miettiä nyt, että minkälaisilla paikoilla sä aiot käydä kalassa. Käyksää sinä lähialueen koskivesillä, kirjolohta ja taimenta pyytämässä? Haluatko sä mennä merelle, hauen pyyntiin, ahvenen pyyntiin? Haluatko sä järvellä mennä kalastaa, mahdollisesti taimenta, ahventa, säynävää? Näille kaikille löytyy omalaisensa setti. Eli jos me mennään merelle, me tarvitaan merelle esimerkiksi hauelle niin vähän järeempi setti. Voimakas, vapaa. Pikkasen isompi kela, pikkasen painavempi siima, koska siellä heitetään isoja perhoja ja kalat on isoja. No jos me mennään sitten kalastelemaan semmoiselle pienelle purolle, missä on harjusta ja siellä vaikka käytetään pintaperhoa, niin sitten on tämmöinen oikein kevyt köykänen nelosluokan setti. Ja joku miettii, että mikä se luokka on. No perhovavoissa tämä luokka menee aina sillain, että mitä pienempi numero, sitä keveempi, köykäsempi ja löysempi on tämä vapa. Ja mitä isompi numero, niin sitä jämäkämpi ja järeempi se on. No sitten jos me halutaan sitä kirjolohta ja taimenta ja vaikka isompaa ahventa kalastaa, niin sitten on tämmöinen niin sanottu kutosluokan setti, millä voidaan sitten heitellä erikokoisia perhoja sekä järvellä, voidaan merellä ahventa pyytää ja ihan koskivesissä kirjolohitaimen. Eli nyt sun pitää miettiä se, että okei, mitä kaikkea mä haluan tehdä. Ja jos vieläkin ajattelet, että enhän mä tiedä, missä mä haluan kalastaa, niin silloin valitsi aina kutosluokan setti. Kutosluokan setillä voidaan kalastaa harjusta, kirjolohta, ahventa, taimenta, pienillä perhoilla ja vähän isompaakin perhoa. Se on se helpoin tapa aloittaa, jos et sä tiedä, missä sä aiot tulevaisuudessa käydä. Mutta jos sä heti tiedät, että sun tulevaisuuden kohde on hauki, niin silloin sä otat heti tän ysiluokan haukiseti. Taikka, jos sä tiedät, että hei, siellä Lapin mökillä on se pieni lampi tai pienet purot, niin sitten otetaan se pintaperhosetti. No, näitä settejä on erilaisia. No, minkälaisen setin mun pitää sitten valita, jos niitä on kahta erilaista? No, meiltä löytyy easy-setti, mikä maksaa alle 100 euroa, ja sitten löytyy tosi easy-setti, mikä maksaa 200 euroa. No, mikä ero näillä on? Molemmilla pystyy aloittaa ja molemmilla on äärettömän helppo heittää. Kun me välineitä valmistetaan ja tehdään, niin se on tärkein, että ne toimii. Eihän toimimattomalla välineellä saadako harrastus pilalle. Eli jos lähdetään tästä alle 100 euron setistä, niin täällä tulee kaikki mukana. Eli vapa, kela ja kelallon siima valmiina kartioperuketta myöden. Tähän ei tarvita kuin perho päähän ja menoksi. No mikä ero on sitten sillä 100 eurolla? No ensinnäkin tässä tosi easy setissä on tämmönen kätevä, kestävä kuljetusputki mukana. Elikkä tää ei mene rikki, tää vapa. Kelaa ei tarvi irrottaa erikseen vavasta, se pysyy aina siellä matkassa. Täällä on alumiinista valmistettu kela. Ja taas siinä halvemmassa easy setissä, niin se on semmonen niin sanottu muovinen komposiittikela. Toimivia keloja molemmat, mutta jos haetaan pitkäikäisyyttä, niin tää alumiinikela on parempi ja totta kai tässä on parempi jarru. Sitten täällä seteissä on perhosiima, mikä on helppo heittonen molemmissa. Halvemmassa setissä tämä perhosiima on yksivärinen ja sitten tässä kalliimmassa tosi easy setissä niin tämä perhosiima on Skandi 85, eli kaksivärinen siima. Siinä on eroteltu juoksusiima ja heittosiima eri väreillä, ne on sitten helpompi hahmottaa. Eli se 100 euroa tulee siitä. Vapa-aihi on pikkasen erilainen kuljetusputki, siiman väri ja metallinen kela. Eli nyt sä saat sitten valita näistä kahdesta, easy setti vai tosi easy. Satasen hintaero, tää tosi easy setti menee sulla läpi sun elämän. Susta ei ikinä tule niin hyvää heittäjää, että tästä setistä loppuu ominaisuudet. Meillä on tuolla markkinoilla
satoja tyytyväisiä asiakkaita, jotka heittää tällä setillä, eikä ole tarvetta vaihtaa. Tämä Easy-setti toimii myös pitkään, mutta jossain vaiheessa niin kalastaja haluaa päivittää paremman kelan ja ehkä sitten kaksivärisen heittosiiman ja sen takia. Mutta nyt sun päätös, onko se alle 100 euroa vai onko se 200 euroa? Joskus se kukkaro on kireellä, niin Easy-setillä pystyy hienosti aloittaa. Täällä ei ole sitä kuljetusputkea mukana, mutta semmoisen tekee vaikka pahviputkesta itse tai sitten käsittelee muuten varoja. Ja totta kai se vapa menee täällä laatikossa, siellä on omat paikat vavanosille ja kelalle. Mutta siinä on ne erot. No sitten, sinä isä tai äiti, joka juniorille settiä ostat, niin sulla on, sä olet saman kysymyksen edessä. Ostanko alle 100 euron Easy-setin vai sijoitanko parisataa euroa ja ostan tosi Easy-setin? Jos sä tunnet lapses, niin tiedät, että se oikeesti innostui siihen harrastukseen ja oikeesti aikoo sitä tehdä pidempää ja sä tiedät, että se on innokas kalastaja, niin tosi Easy on se, millä kannattaa lähteä. Mut jos sulla on semmonen tilanne, että sä nyt on ihan varma, että mitäs meidän juniori tämän harrastuksen ottaa, niin Easy-setti. Se ei ole huono valinta, mutta sulla säästyy se satane, jos käykin niin jostain syystä, että se ei vuoden päästä sitten enää kalastakaan. Mutta ei hätää. Jos juniori lopettaa kalastuksen, niin jatka sää. On meinaa mukava harrastus ja Suomen halvin masennuslääke tää perhokalastus. Sitten jos hei on semmonen tilanne, että sieltä kotoa löytyykin jo vanha perhosetti. Mut siihen halutaan hei päivittää uusi kela, uusi vapa tai uusi siima. Niin siihen löytyy lääkkeet. Elikkä me on Eumerilla tehty tämmönen kukkarolle käykönen Eumer Finn perhovapasarja. Löytyy ihan kevein vapa siihen pintaperhon heittoon harjukselle. Löytyy taimenkirjolohisarjaa ahvenelle myös. Löytyy hauelle se jämäkämpi vapa. Puhutaan alle 100 euron vavoista. Ja sitten löytyy myös taimenen kalastukseen oma versio vähän isommille perhoille heittäen. Elikkä jos sulla on tilanne, että kela on hyvä, siima on hyvä ja vapa vaatii päivitystä, aina ei tarvi pistää 200-300 siihen vapaan kiinni, vaan sen hyvän, toimivan, helppoheittoisen ja kevyen vavan saa alle satasella. Hyvä vaihtoehto, Eumer Finn vapa. No sit jos tulee hei semmonen tilanne, että kotona onkin hyvä vapa, mutta se huutaisi sitten vähän parempaa kelaa, niin löytyy sitten kahta vaihtoehtoa. Löytyy Eumer Finni, eli tämmönen musta, valettu alumiinikela, taikka Eumer Skandi, mikä on tämmönen hopeenvärinen, koneistettu alumiininen perhokela. Niin nääkin maksaa, tää hopeinen, vähän laadukkaampi, niin alle 100 euroa. Ja tää on alle 50 sitten tää musta valettu kela. Niin näistä voidaan sitten valita hei siihen omaan perhosettiin uusi kela. Siihen ei tarvita satasia, että uusi kela ostetaan. Ja nyt kun mietitään, että minkälainen kela se sitten pitäisi olla, niin näissä kelalaatikoissa on merkinnät. Täältä löytyy esimerkiksi tätä halvempaa kelaa 4-6 luokalle, eli just siihen pieneen pintaperhokeppiin tai kirjolohivapaan kela. Ja sitten 7-9, eli jos halutaan taimenia vähän isommilla striimereillä tai jopa haukea pyytää, niin silloin valitaan sitten tämä isompi malli. Sitten tästä koneistetusta skandikelasta, mikä on pikkasen kalliimpi, niin tästä löytyy 3 mallia, eli 4-6 luokan kela, niin se on sille harjukselle ja ihan kirjolohja taimenen kalastukseen asti. Sitten 7-9, niin se on isompi taimen, hauki ja vähän järeemmille välineille. Ja sitten 10-12, niin oikein järeeseen yhden käden settiin tai sitten kevyen kahden käden settiin, niin me saadaan kela siitä vaihdettua. Eli jos siellä kotona on perhosetti, mikä huutaa kelaa, niin tällaisen voi päivittää. Mennään takaisin perusasioihin. Hyviä uutisia on kumminkin se, että jos siellä kotona tulee semmoinen olo, että mulla on se vanha perhosetti, ja se heitto ei oikein lähde, niin yleensä se suurin päivitys, mikä kannattaa tehdä, on tämä perhosiima. Perhosiima on perhon heitossa kaiken A ja O. Se on ihan sama, vaikka olisi 1000 euron vapa, vaikka olisi 1000 euron kela. Jos perhosiima on pyykkinaru, niin se heitto ei varmaan lähde. Mutta me on Eumerilla tehty 2 perhosiimaa ylitse muiden. Skandi 85 ja Easy 85. Ja nämä siimat on helppoheittoisia. Aloittelevan on helppo näillä aloitella ja kokeneemmankin perhokalastajan on mukava jatkaa sitä harrastusta.
helppoja, pitkiä, keveitä heittoja. Ja näissä on tosiaan, niin kuin nimi sanoo, 8-5, eli 8,5 metrin etukartio, mikä on painotettu jyrkästi, jotta siellä on helppo heittää myös erikokoisia perhoja. Sitten se on yhdistetty suoraan juoksusiimaan, eli se on niin sanottu VF-siima. Ja mikä ero on Easillä ja Skandilla? No Easy-siimassa on se, että se on yksivärinen siima. Ja Skandi 8-5 on kaksivärinen siima, eli yksivärisestä siimasta, jos haluaa tehdä semmoisen täydellisen, niin ottaa 8,5 metrin matkalta mitan ja piirtää mustan merkin, niin näkee, että hei, siinä heittosiima ja juoksusiima eroaa toisistaan. Skandi 8-5 se on sitten valmiina. Että jos siellä koton on perhosetti, millä ei tahdo heitot lähtee, niin päivitä se uudella perhosiimalla. Hei, minkä kokoinen siima kuuluu mun vapaan? No siellä vavassa lukee aina se vapaluokka. Siihen vapaan on kirjoitettu pituus jalkoina ja sitten luokkanumerona. Ja jos siinä on esimerkiksi luokka nelonen, niin me voidaan ostaa siihen nelosluokan siima, mutta lämmin suositus on, että ostetaan luokkaa painavampi siima, niin silloin vielä helpompi heittää. Elikkä täällä siimapaketissa lukee aina luokan numero, niin voidaan laittaa yksi yhteen tai mielellään siima yhtä painoluokkaa isompi. Silloin ne heitot lähtee varmasti. Mutta perhosiima, ehkä se perhosetin yksi halvin osa, sen päivittäminen tuo siihen harrastukseen oikeasti helppoutta ja mukavuutta. Perhosettejähän löytyy monenlaisia. Joku aloittaa heti lohen perhokalastuksella, eli siihen tarvitaan tämmönen järeempi kahden käden lohen perhokalastussetti. Ja tää on kans, meillä on vaan tätä niinku tosi easy mallina. Täällä on vapa, kela, siinä on helppoheittonen lohisiima valmiina. Ja monet aloittaa tälläkin, kun Lapissa on mökki Tenojoen rannassa, niin siitä on mukava lähteä sitten kalastelemaan. Sama Etelä-Suomessa käydään Kymijoella, Kokemäenjoella tai Merikarvianjoella, niin kahden käden lohisetti. Tässä on helppo aloittaa tällä tosi easy setillä. Perho päähän, menoks, heitto ja odotetaan sitä tärppiä. Mut hei, jos sulle tulee kysymyksiä liittyen perhosetin tai perhokalastusvälineiden ostoon, niin hei, kommentoi tonne alapuolelle, niin me siellä voidaan sitten vielä neuvoa. Me ei välttämättä ihan kaikkia teidän kysymyksiä osata täällä avata videota tehdessä. Mut sieltä kommenttien kautta autetaan. Mut muista, että monta kertaa se 100 euron lisäsijoitus, niin se tuo siihen pitkäaikaisuutta siihen harrastukseen. Ja välineet me on haluttu aina valmistaa sillä, että ne on tasapainossa keskenään ja niitä on helppo käyttää. Joskus on tilanne se, että ne välineet on ja sitä heittoa harjoiteltu eikä se siltikään lähde sujumaan. Niin kurkkaa YouTubesta meidän kanavalta perhokalastuskurssivideot. Siellä opetellaan heitto, siellä käydään välineitä vielä enemmän läpi. Siellä on jopa perhon sidontavideoita, mitä tahansa. Mutta siltikin jos tuntuu, että ei tää oikein lähde, niin tuu meille hei päivän tai viikonlopun perhokalastuskurssille. Ne löytyy meidän verkkokaupasta eumer.fi ja sieltä voi sitten tilata itselleen kurssi. Mutta mä toivon, että tästä videosta oli sulle vähän hyötyä. Sä saat ajatusta, että nyt aloitetaan perhokalastus tai teillä on kotona juniori, joka haluaa sen aloittaa. Riippuu, katsooko juniori itse vai katsooko vanhempi, niin molemmille vähän sitten vastauksia kysymyksiin, mitä siellä pääkopassa saattaa olla. Kiitoksia! Kireitä siimoja ja toivottavasti nähdään hei jossakin perhokalassa. Morjens!